Myös tuntuu, että tämä on niitä päivä, kun toivosta olisi syntynyt tortillaksi. Voisi vaan maata käärinä tässä koko päivänä. Nyt käärille liittää. Oi me mennään nyt ottamaan meillä uusia blogikuvia tänne. Ei vaan dyykkaamaan. Ah, sorry. My bad. Tulee uusia asuja. Maista puuro. Mikä se on? Vai joo, se räjähtää. Kaikki pois täältä. Kaikki ulos täältä. Kaikki ulos täältä. Suosittelen. Tuu ulos jo! Mikä se oli, Karo? Pommi! Täytyy palata hakemaan se. Avatkaa! Avatkaa! Mitä tapahtuu hirveitä! Mä oon tässä vähän miettinyt. Ja mitä sä oot oikein miettinyt? Sitä, että mun unelma-ammatti johti sitten se siivooja. Nyt mä aloitan tämän päivän video editoimisen. Katsotaan, mitä tästä tulee. Ei muuta, palataan seuraavassa videossa. Moikka!